Vaaliteemoista toinen paljon puhuttava asia on tällä hetkellä tämä varhaiskasvatusten tilojen järjestely, ja itse siihen oikeastaan jonkun verran tutustuneena siinä on kyllä havaittavissa erikoisuuksia, jotka ehkä täällä Joutsassa kuuluvat asiaan. En tiedä, en ehkä ole muissa kuntaympäristöissä tällaiseen törmännyt, mutta hieman olin hämmästynyt siitä, että joulukuussa laaditun budjettikirjan eli talousarviosuunnitelman mukaiset linjaukset olivat jo maaliskuun lopussa muuttuneet. Ja jopa kunnanhallituksen puheenjohtajakin mainitsi asiasta, että talousarvio on vain arvio taloudesta. Ja näin ollen ymmärsin rivien välistä, että olikin päädytty Joutsassa ratkaisemaan varhaiskasvatuksen tilat uuden rakentamisella tai vanhan saneeramisella. No, Joutsassa on nähty tätä kertakäyttörakentamista nyt tässä 10 vuosien aikana hyvin paljon. Koulujen keski-ikä on ollut 40 vuotta siinä vaiheessa, kun ne on jouduttu purkamaan. Sisäilmaongelmat on jokapäiväinen riesa, jopa uusissa rakennuksissa. Niin silti meillä on ajatus, että me pystymme rakentamaan terveet ja asialliset tilat kunnan ihan pienimmillekin asukkaille. Mä oon sitä mieltä, että totta kai ne terveet tilat tarvitaan ja ne tulee olla riittävät, mutta myös se tutkintalinja pitää olla voimassa loppuun asti, eli että kunta ei itse omista niitä tiloja. Nykypäivänä pystytään toimitilamarkkinoilta liisaamaan eli vuokraamaan tilat. Ja tarpeen laskiessa, niin kuin kaikki käyrät tällä hetkellä Joutsassa näyttää, että syntyvyys täällä on 10 lapsen luokkaa tällä hetkellä vuositasolla, niin turha on sijoittaa pysyviin rakenteisiin 10 vuosiksi. Siksi, että niistä sitten mahdollisesti 5 vuoden päästä tiloissa tarvetta on ehkä puolelle. Eli varhaiskasvatuksen tiloissa kyllä pitäytyisin siinä talousarviokirjauksessa ja siinä, että ensimmäisenä vaihtoehtona katsotaan se, että niitä seiniä ei itse omisteta, vaan tilat vuokrataan. Ja toivon sitä, että tilat pystytään laajentamaan koulukeskuksen yhteyteen tavalla tai toisella. Se on kuitenkin kaikista loogisin paikka kaikelle varhaiskasvatukselle sekä normaalille opintielle, niin miksei siihen sitten mahtuisi myös varhaiskasvatuksen tilat sille tontille. Sen lisäksi, että mitä siellä jo tällä hetkellä on.